Tiedätkö, mitä eroa on tungsteenilla ja lyijyllä? Jos et tiedä, niin kannattaa katsoa tämä video loppuun asti. Mä kerron teille. Meille on nyt ilmestynyt uutuustuote Ruthless Tungsten Slim Keeper jikipää. Tämä on käytännössä ihan normaali jikipää, mutta siinä ollaan käytetty lyijyn tilalla wolframia eli tungsteenia. Ja mitä hyötyä me sitten saadaan tuosta tungsteenista eli wolframista tuossa meidän jikipäässä? Tämä tungsteeni on yli 70% tiheämpää materiaalia mitä lyijy. Ja se tarkoittaa taas sitä, että me saadaan tähän pienempään kuulaan isompi paino. Ja sillä tavoin me saadaan toi meidän jiki ja jikipää vajoamaan entistä nopeammin sinne pohjaan. Ja sitten kun meillä on vähemmän vastusta siellä pohjassa, niin meillä on todella hyvä tuntuma siellä pohjalinjassa meidän tähän jikiin. Vaikka sitä ei ihan heti uskoisi, niin se tuntuman ero on ihan huima verrattuna tuohon lyijyseen päähän. Tässä meidän tungsteen jikipäässä on käytetty mustardin ultrapointin koukkua. Tämä on suhteellisen ohut lankanen, mutta silti terävä ja todella kestävä. Tästä meidän tungsteen jikipäästä löytyy myös Slim Keeper, eli meiltä ei löydy tuosta koukusta mitään väkästä eikä hakasta, vaan siellä löytyy tuommoinen pienin kuminen kiipperi, stopperi, mikä pitää sen jikin paikoillaan. Ja toi kiipperi on valmistettu muovista, joten kannattaa aina käytön jälkeen irroittaa se kumi siitä koukun varresta, koska toi kiipperi saattaa reagoida joidenkin jikisilikoonien kanssa sillä tavalla, että jos se on siinä pitkän aikaa kiinni, niin se kiipperi saattaa irrota. Mutta aina kun sä irrotat jikin siitä käytön jälkeen, niin se pysyy hyvin paikoillaan. Ja koska toi kiipperi on niin pieni ja huomaamaton, niin sitten sillä ei mitään väliä, vaikka sä otat sitä jikiä siitä pois edestakaisin. Se ei riko sitä sillä tavalla, kun se perushakanen tai väkänen. Sen lisäksi, että toi wolframin uppi tuo todella paljon käyttömukavuutta ja tuntumaa tuohon kalastukseen, niin tämä on myös luonnon kannalta todella hyvä nuppi. Tämä ei saastuta vesistöjä sillä tavalla kuin lyijy. Lyijy liukenee tonne veteen, jos niitä sattuu jäämään tonne pohjaan, mutta tämä wolframi ei sitä tee. Tämä wolframi on todella kovaa materiaalia ja siinä on tommonen hieno kiiltävä krominen pinta, mikä saattaa myös aiheuttaa sen, että kala iskee siihen herkemmin, koska se kiiltelee siellä veden alla. Jos et ole koskaan käyttänyt tai kokeillut tällaista tungsteen eli wolframin uppia, niin suosittelen testaamaan. Sen lisäksi, että luonto kiittää, niin se tunnokkuus itse kalastukseen paranee todella paljon. Sitä ei usko ennen kuin tämän itse kokeilee ja tuntee. Käy kokeilemassa ja totee itsekin, että tämä on todella mukavaa puuhaa näillä jikipäillä. Nämä meidän Tungsten Slim Keeper jikipäät löytyvät tällä hetkellä meidän verkkokaupasta, mutta myös Ruodon liikkeistä sekä Veljekset Keskisen kyläkaupasta, Tuurista ja sitten näitä löytyy myös tulevaisuudesta Kärkkäisen kaupoista. Ja jos näitä ei löydy sun lähikaupasta, niin käy siellä sun liikkeessä ja käy pyytämässä kauppiasta tilaamaan, niin saadaan sinne teidänkin liikkeeseen nämä nupit myyntiin. Ei mitään. Kiitoksia, että katsoit videon.